tässä hyväksymme vain korkeimman laatuluokan korityön. Mobilistia tehdään suurella sydämellä. Juttumatkat vievät miehet erikoisiin paikkoihin, eivätkä kaikki retket mahdu painetun lehden kansien väliin. Joo, on kauniisti sanoa Saratogasta, että se on himoittu. Se on varmaankin eräs halveksutumpia amerikkalaisia autoja tässä maassa ikinä koskaan, niin kuin Henry J. jälkeen. Siinä on Mitsubishin moottori ja vain V6, ei amerikkalaista slanttia tai muuta hienoa, ja se on etuvetoinen. Mutta kyllä osa tätä maineongelmaa on ollut myös tämä estetiikka. Tämä on ankean näköinen laite. Mutta pakko myöntää häpeäkseni ja yllätyksekseni kyllä, näin häpeäksi, mutta yllätykseksi se, että kun ajoin tämän tuolta Vantaalta Vantaalle, niin ei se pahalta tuntu. Se deadline. Kai sulla juttu valmistuu ensi viikon alkuun. Mutta koska kyseessä on koistisprojekti, tullaan näkemään jotain yllätyksiä, jotka eivät yleensä ole iloisia. Mutta nyt hoidetaan Saratoga-katsaus kuntoon. Hyvää huomenta. Muistatko Matti sen Halkian keikan? Siellähän on aihetta vaikka kuinka paljon. Joo, muistan. On tässä nyt muutakin päänvaivaa. Pitäisikö siitä huolestua? Ei sun tarvii, mutta itsestäni en ole kyllä ihan varma. Sitten täällä on tämä meidän hinausauto, kun näitä muita tarvii hinailla. Ongelma on tietysti se, että tätä hinausautoakin tarvii aina värillä hinailla. Tämäkin on vuosimallia 31, niin kuin se meidän kesäkeittiö. Ja tämä ei ole alun perin lähtenyt tehtaalta hinausautona. Tässä on ollut takaovi. Tässä on ollut takasivuikkuna. Korjaatko ne onkin tänne asti? Tää on ollut 7 hengen umpimallin limusiini. Mutta todennäköisesti jo 30-luvulla muutettu hinausautoksi. Nämä pyörät on hauskat kotitekoiset. Tässä on 20-tuumainen kuorma-auton vanne hitsattu 19-tuumaisen alkuperäisen loistoautopyörän päälle. Tää on tämmönen lukkovannesysteemi. Mä luulen, että ne on tarvinnut lisää kantavuutta. Tai sitten edes Amerikassa ei ole aikanaan enää löytynyt 19-tuumaisia pyöriä niin hyvin kuin 20-tuumaisia. Mutta sopii tämmöisen raskaan vehkeen pyöriksi oikein hyvin. Tämä on henkilöautoksi ollut ihan järjettömän painava. Yli 2,5 tonnia tämä on painanut silloin, kun tämä oli henkilöauto. Nyt painaa varmaan vielä vähän enemmän, koska tämä ei ole ihan hentosta tämä nosturijärjestelmä täällä. Eli tästä taaksepäin puukehikolla rautakori, tästä eteenpäin puukehikolla alumiinikori. Joskin jostain syystä tässäkin on pieni pätkä taas rautapeltiä. Alumiini, rautaa, alumiini. Kuka näitä ymmärtää, miksi nämä on näin tehty? Tosiaan asiat ovat edenneet odottamattoman sujuvasti sarkofagin kanssa. DJ Mutanen pari päivää sitten oikoi tuon mutkan lähes suoraksi ja sieltä smyrklasi sitten saastan pois. Ja nyt siellä on enimmäkseen tervettä peltiä ja nyt on tarkoitus sitten hitsata. Vieläkin vähän päivä paistaa. Mitä? Päivä paistaa vieläkin. Mistä? Siinä on auennut toi sauva. Jos katsot tuohon maahan, niin siinä näkyy kuinka valokeilla Tässäkö? lipattaa. Tai vihelletäänkö peli pois? Vastaus on ei. Kun mä ostin tän, niin se kaveri, joka tän myi, niin mä kysyin, että onko se kone käyntikunta. Juu, että vähän äänekäs. Tästä on nyt purettu kaasarit ja muut pois, mutta mä otin öljypohjan pois. Otin laakerin pois 1,5 milliä väliä runkolaakerissa. Mä vähän luulen, että niin paksuu vaseliinia myydä nimellä moottoriöljy, että se saisi pidetty öljyn paineet. Eli ihan täyslaakeriremppa tähän täytyy tehdä. Tää on niin loppuajettu kuin ikuna. Uutta raikasta tuoretta peltiä, jolla paikataan
Saratoga parkaa vähän laillisempaankin. Tiedän henkilöitä, jotka olisivat 3D-skannanneet ja sitten tulostaneet nämä kaikki. No joka tapauksessa niin projekti etenee, mutta mihin suuntaan, niin se nähdään sitten piakkoon. Tää erittäin jyry mekaaninen nosturisysteemi, me kokeiltiin tässä, niin tällä pystyi nostaa uutta täyskokoista kuorma-autoa ilmaan. Pistettiin puskurit kiinni ja lähdettiin veivaamaan. Tuo rupesi loput böijää toi aisa niin paljon, että ei uskaltanut, mutta ei noussut etupyörät ilmaan. Koko lavarakennehan tässä oli täysin lahonnut, että sen sai tehdä silloin uusiksi. Muuten täällä ei ole mitään tehtykään. Haenko hanska? Tai sitten pitäisi tää tuolla vasaralla. No, englanninkielinen kohdeyleisö, niin viraali-ilmiö oli se valmis. Vuosisadan klauni on syntynyt. Mutta sen nyt lohdutuksena todettakoon, että hyvä ei mene pilaan. Ja sut pistettiin sitten sähkötuoliin vai? Ei, tää itse asiassa sähkötuoli, tää on sähköpyörätuoli. Tää on vuosimalli 71 Länsi-Saksassa tehty. Tässä on ohjaus, tässä on kaasu ja jarru ja täällä on jossain vielä käsijarrukin. Täällä pääsee ihan hirveän kovaa, pelottavan kovaa. Toimiiko se? Juu. Täällä on menty joskus koko perhe. Lapset tarakalla ja vaimo sylissä. Tervehdys. Miten Kimmon Saratoga jaksaa? Joko se toimii? Mikäpä Detroitin terästä pysäyttäisi. Ja nyt sitten olen lähdössä hakemaan K-Moilasta koajolle ja viikonloppuna kaikki tiet näyttäisivät vievän sitten Somerolle. Nyt on kyllä huolestuttava optimistinen asenne. Tähän asti sitten kokemusten perusteella en kyllä allekirjoita sitä jonkun tuulilasin vertailutestin huomautusta, että jousitus on sekä löysä että liian kova. Jaa. No mikä on sinun tuomiosi? Enempi löysän puolellahan tää on, mutta enemmän nämä istuimet joustaa kuin auto. Niin. Nämä on tällaista helvetin kermavaahtoa vai mitä vaahtoa.